Jokaisella meistä on kotonaan mikroaaltouuni. Kukaan ei tosin ymmärrä, miten se toimii. Asetuksia on kymmeniä erilaisia ja aikaakin voi kääntää vaikka 45 minuuttia. Ei sillä, että kukaan koskaan sitä kolme minuuttia pidempään käyttäisi. Tämä, jos joku on päivänselvä salaliitto. Salaliittopodi. Elia Silja ja Eetu K. mikroista puhutaan tänään. Kyllä, joo. Mikrolämpöinen tunnelma on levittänyt mm. makaronilaatikkoni mukavasti ympäri lautasta niin, että keskelle jää pieni tyhjiö ja sitten tökkään sen mikroautouni. Kyllä. Joo, itsekin mä oon sille aika kova mikron käyttäjä, että kyllä tulee päivittäin melkein lämmitetty töissä ainakin ruokaa mikrolla, mutta mulla on se tapa, että mä aina laitan sen sinne. Mä en niitä asetuksia muuttelen, painan aina puoli minuuttia siihen lisää noin neljä kertaa, eli kaksi minuuttia yhteensä ja annan sen sitten siinä lämmiten ja Eli teillä on töissä tämmöinen niinku digitaalinen mikro, että siinä ei käännetä sitä kirjaimellisesti aikakelloa, vaan se pystyt 30 sekuntia kerrallaan menemään. Joo, kyllä, just ja mulla ]kin. on samanlainen himassa, tämmöinen niinku moderni mikroaltouuni. Mä en mm. tiedä, missä vaiheessa joku keksi, että siinä ei tarvitse olla semmoista munakellomallia, <laughs> vaan että siihen voi vaan niinku koodata silleen, että hän saa... Niin. Mullakin esimerkiksi saisi näppäiltyä siihen niinku, vaikka mitä, niinku, mutta mä aina laitan kanssa 30 sekkaa kerrallaan. Mutta meillä on sitten taas mutsin luona on tämmöinen vanhan liiton mikro Ja mä oon niin kuin ihmetellyt pitkään sitä, että minkä helvetin takia sitä aikaa saa käännettyä niin kuin 45 minuuttia. Niin. <hysy> Kuka tu pitää mitään 45 minuuttia mikrossa? Mitä sun pitää tehdä? Sille hmm, vois tehdä kyllä Karjalan Äh, ei jaksa tuota uunia, laitanpa sen mikroon. Häh? Niin, että en mä kyllä tiedä, niin onko oikeasti ketään, joka niin kuin valmistaa Kyllä mä on jotain ehkä, mutta mut käytännössä sillä, että onko ketään, joka valmistaa niinku, ruoan mikrossa. Kyllä se tehdään yleensä paistinpannulla tai uunissa tai grillissä tai jossain, mutta tuskin sitä mikrossa niinku, alusta asti kypsenetään. No niin, siis munkin esimerkiksi mikrossa jostain syystä mulla on tämmöinen niinku, ylihieno mikro. Siinä on esimerkiksi niinku, mukamas grilli. <laughs> Eli siis siinä tuli mukana semmoinen niinku rihtiilä, mikä on semmoinen ehkä 10-15 senttiä korkea. Se laitetaan sinne mikron sisälle niinku sen lasilauta sen päälle, siinä on nyt pienet jalustat ja sitten se on niinku ritillä ja sitten siihen voisi laittaa niinku makkaran. Sitten sieltä pitää laittaa joku sellainen grilliasetus, missä on ilmeisesti siellä ylhäällä sitten joku sellainen niinku grillivastussysteemi juttu. Mm. Ja sitten kun sä laitat siihen makkaran, niin sitten se pitäisi olla niinku ihan kärjestetty. Ja silloin kun se mikro sitten tuli meille, ja niin mä kokeilin sitä ja mä olin ihan innoissani, että tämä on niinku ihan uskomatonta, kun me osuttiin silloinkin kerrostalossa, ei ole mitään niinku terassia eikä parveketta, missä pääsisi grillaamaan, ei ole koskaan ollut himas grilliä. Niin mä että tämä on ihan nerokas, että mä laitan tähän, tiedätkö, se makkarat illalla, niin tähän on viimeisen päälle saunan päälle siihen tulla, siihen auttaa, tiedätkö, yksi mm. kylmä sinapit siihen makkaran kädelle ja muuta kuin haukkaamaan. Paskan marjat, siis se on ihan, kun olisi mikrossa käyttänyt sen, Joo. siis ei se ollut mitään tekemistä, niin kuin, ja sitten sitä piti ihme veivata sitä, sitten se kuumeni ihan helvetisti se mikro, että sieltä niin kuin, selvästi ne vastukset muka teki jotain kaikille muille, paitsi sille makkanalle. Joo, en mä, niin kuin ymmärrä. Joo mutta toi on ihan totta, siis, koska mullakin on mikros vaikka mitä eri asetuksia, siinä jotain ihan niin kuin, hämärin joku jäätyneet hedelmät ja... <köh> Ja, ja niin ihan kaikkea tämmöisiä. Et jos ihan... sattuu vahinko jää. <laughs> niin. Mulla on myös aina jääkaappi tosi kovalla. Että jos sattuu, että se jäätyy, niin ei niin. muuta kuin mikron kautta. Mutta siis siinä on tuhansia erilaisia hämysiä ohjelmia. Ja mä oon kokeillut niitä kaikki. Niin ihan samalla tavalla ne toimii kaikki. Ei niissä ole mitään eroa. Et, et se on myös yksi salaliitto. No siis se on ihan päiväselvä salaliitto. Et, et, koska kyllähän se niinku on ihan fakta, että jos sä menet tästä johonkin paikalliseen niin kuin, missä niitä myydään, elektroniikka liikkeessä, mm. mikroaltouneen, niin mitä enemmän siinä on niitä nappuloita ja ominaisuuksia, sitä enemmän se mikro maksaa. Ihan niin. samaa se tekee. Sitten taas toisaalta se, mitä se tekee, niin eihän kukaan ei tiedä, miten mikro toimii. Niin, ei tiedä. Mutta mä vähän perehdyin tästä tota, mikron historiaan. Niin Ollaanko sitten... me kerrankin tehty taustatyötä? No, mä, mä tein vähän taustatyötä, <laughs> joo. Eli tämmöinen mies äh, henkilö, mieshenkilö nimeltä Percy Spencer, vuonna 1946, eli toisen maailmansodan aikaa, hän kehitti vahingossa mikroaaltouunin, koska hän oli tekemässä tämmöistä laitetta, tämmöistä niinku tutkasovellusta varten. Ja sitten mm -hmm. samalla jotenkin huomasi, että hei, että nämä mikroaalothan lämmittää mua Jauhelihakastikin <laughs> niin, lämmin samalla. <laughs> niin. Eli se siinä, kun se teki sitä jotain tutkalaitetta, niin se huomasi, että siinä vieressä olet ruuat alkoi lämpenemään. Ja sitä kautta se kehitti sitä mikroaaltouunin. No miten sille tutkalaitteelle se sitten... No en mä tiedä, se varmaan... Niin, on... Vastustaja pääsi hyökkäämään tutkaan. No ilmeisesti joo, että tässä lukee, että, että sen jälkeen se ilmeisesti kuoli. Sitten, niin että... se kävi mutta hyvä, että Mut se ehti keksiä niin, sen mikron, että sehän on niin positiivista tässä. Niin. Jäi hänestäkin jotain jäljelle, ei ehkä sotasankaria, mutta niin. Niin kuin, tavallaan. Mutta, mutta tästä mul tuli mieleen se, että kun tää tehtiin tätä niin tutkasovelluksia varten, niin voisiko se olla, että, että Mr. Spencer olisi jättänyt niin kuin, kuitenkin jälkeen sen näihin mikroihin, että nykypäivänäkin niin mikroille voisi olla joku toinen käyttötarkoitus myös, kun se ruoan lämmittäminen. Ai niin, että sä meinaat, että se olisi jonain niinku tutkana. No ei niin. sä himassa saat silleen, hmm, kokeilenpa asentaa hmm. vähän näitä nappeja ja saisko tästä niinku tutkan. Toisaalta tuo on ihan hyvä pointti, koska mä ihmettelin yksi päivä, kun me ajettiin tuota Tampereen suunnasta Helsinkiin päin. Ja sitten siinä oli, Matarin varressa oli, mä luulin, että ne oli siis vaan niin lounastauolla poliisit. Hmm. Niin. Mutta ehkä ne oli teikka, siinä mittailemassa vaan sillä että... Ja hasselta niin. tultiin nyt vähän kovaa tuolla peukeutilla. Niin. No niin. se sitten se koomisen näköistä, kun tuonne poliisi upseeri tuli siihen tienvarteen. tien varteen. Normaalisti hän on sellainen niin pistoolin näköinen. Sehän on niinku ihan cool, on silleen... <mau> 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 Joo, siellä nyt täyttää tulevaan rekisterinumero ABC326. Näyttää tulee vähän kovaa ottakasivu. Mutta jos se olisikin se sellainen mikro kädessä, se luukku auki, ja sitten silloin siinä, että ehkä sen takia siinä pitää olla niin pitkä se aika, jotta tavallaan sen ei tarvitse koko kääntää sitä vipua. Niin. Se ottaa 45 minuuttia, että no okei, nyt meillä on 45 minuuttia ratsia tässä. Ei muuta kuin mikroluukku auki, ja sitten tuohon teet sä, se mikro tuohon ja sitten sinne Joo, Ei. meni yli. Niin, en mä tiedä. Niin, siis mä veikkaan, että tämä näin, ja mä veikkaan, että just nämä, niin kuin nämä ihmeelliset ohjelmat on jotain koodisanosta. Että vaikka se jäätyneet hedelmät on oikeasti joku <laughs> koodisana jollekin, niin kuin, että joku ammus tutkaa, että näkee vaikka tuleeko joku ohjus sua päin. Sitten taas joku, joku uudelleen lämmitä kahvia nappulaa on niin kuin joku... Lämmittääkö joku kahvia mikrossa? Ilmeisesti joo. Mulla on ainakin sellainen nappi siinä. Erikoinen. Mutta sitten nämä turvallisuusriskit myös tässä mikrossa, koska tämähän on tämmöistä todella erikoista teknologiaa. Sähkömagneettista säteilyä, tässä on magnetroneja, tässä on kaiken maailman erilaisia taajuuksia, millä me leikitään. Niin onhan se totta, että se on vaarallinen. Esimerkiksi jos sä laitat vaikka vesi lasin öö, ilman semmoista lasisauvaa mikroon. Mitäs niin lukee, että mikroautolunnissa ilman lasisauvaa kumettu vesi saattaa räjähtää kupista kasvoille aiheuttaen palovammoja. Et... Tota mä en ole kuullut. mä tiesin, että sinne ei saa esimerkiksi niin metallia laittaa. Jaa. Mä oon kerran laittanut semmoisen just jonkun tietä saarjoista ja sitten laatikon siinä foliovuuassa. Niin tulee vähän salamia. Jaa, kyllä. Ja sitten se oli toisaalta hyvä, kun mä olin just tekemässä pizzaa. Niin, totta, niin, niin. Ne salamit laittaa siihen. Niin, Mutta siis, joo. Mut tota mä en ole kuullut, että siis vettä ei voi laittaa mikroon. No ei, ja kananmuna ei myöskään kannata laittaa. Niin, mä joskus Eikä kuul... omaa. Niin, omaa munaa. Niin, <laughs> niin <sitä käy. laughs> Siitä ei välttämättä ole hyvä. En tiedä. Vai joku siitäkin tykätä. Niin. Mut mikä tässä nyt on se salaliitto, niin mä mietin, että voisiko tässä olla myös se, että, että Spencer, joka ilmeisesti on, on työskennellyt tota jollekin armeijalle, niin olisiko hän kuitenkin jo tolloin voinut kehitellä jokaisen kotiin, Tulevaisuudessa tämmöisen niin tutkalaitteen, mitä pystyy hyödyntämään erilaisissa tilanteissa. Ehkä. Meidän pitää ehkä tutkailla tätä.